Morjesta vaan kaikille, se on Janik Vlogs tässä ja tervetuloa Sapuskanurkan pariin. Tänään tulee ihan tämmönen nopea video. Muistin, että huomenna on meikäläisen vuoro, nyt on siis maanantai tätä kuvaan, niin mä oon itse Hämeenlinnassa katsomassa Metallicaa, niin ei ole oikein mahdollisuuksia sitten ottaa läppäriä nyt sinne mukaan ja ruveta siellä editoimaan, niin ajattelin, että hoidan nyt tänään tämän pois, niin piti kaupasta hakea jotain pikaisesti ja löytyi tarjouksessa näitä Valion banaanijugurtteja, niin ajattelin, että mä vetäisin näitä nyt 5 kappaletta, eli tässä on kilon verran jugurttia sitten. Otetaan nyt tästä heti alkuun nämä auki. Mähän tein tosiaan aikaisemmin videon, missä mä vedin, oliko se nyt pari kiloa jugurttia. Niin. Mutta silloin mä pistin ne kaikki semmoiseen isoon kulhoon, niin vedetään tällä kertaa näin purkista tämä setti. Ja jos joku nyt ajattelee, että haluaa kokeilla tätä samaa, niin ei tarvi näitä kansia putsata tai tonne sekaan, että ne saa olla niin kuin ne on. Ja mäkään nyt jaksa ruveta kuopimaan niitä tonne sisälle, niin vetästään tästä näin vaan isommalla lusikalla. Tai ruokalusikkahan tää nyt on perus. Mutta eikä siinä, vetästään tänne nopeasti tästä alta pois, niin pitää vielä pakata ja tollasta, niin kerkiä tässä jo myöhään, niin aamulla aikaisin lähtee onnibussi sitten Hämeenlinnaan. Pitää nopeasti hoitaa tää alta pois. Ei kai siinä aika lähtee. Nyt. No joo. Sellainen setti. Joo, tää on tosiaan taas tätä purkkien putsaamishommaa taas. Tää on aina vähän semmoista nyt, että mikä on sitten hyväksytty ja näin, että täällä nyt näkyy pikkusen. Yritin nyt suurimmat kuopasta tuolla. Se on toki vielä, kun on tuo ruokalusikka, niin silloin vielä vaikeampi kuopia kuin T-lusikalla esimerkiksi. Että tältä näin nyt näyttää, että jos joku nyt kokeilee, niin kyllä sinne saa vähän jäädä roskaa jäljelle, mutta ei kai siinä, ei mitään sen kummempia tässä nyt. Pistetään video purkkiin ja vähän editoidaan ja pistetään valmiiksi huomista varten, niin pääsen keskittyä muihin hommiin. Mitä tuossa nyt meni minuutti 13 jotakin varmaan taisi olla aika. En tiedä, kai nyt ihan ok. Tää hidastaa kyllä heti tää purkista syöminen, että sitä isosta kulhosta oli nopeampi vetää kyllä kuin näistä. Että ihan jees. Mutta ei siinä kummempaa tämän videon osalta. Että kiitos kun katsoitte ja pistäkää kanavaa tilaukseen, jos olette uusia katsojia ja heittäkää peukku videolle, jos tykkäsitte. Ja videon kuvauksesta löytyy vielä nuo meidän somet, niin käykää seurailemassa sieltä meitä.
meitä myös, niin pääsette sitä kautta kans sitten seurailemaan meidän tekemisiä. Mutta ei tässä sen enempää. Kiitos ja morjens!